No niin, tuommoinen viimeinen kenttä tästä koko kampanjasta, kun he Infection Souls. Vaikeustaso normaali ja voi se hahmo olla toi Helliskin. Mä tykkään enempi tuosta Quarkista, no niin. Jos tää finaalikenttäkin on samantapainen kuin noin muut kentät, niin ei tätä voi missään kehuttavaksi tasoiset luokat. Mutta esimerkiksi tässä, vaikka osat olisi toteutettu hyvin, niin tämä sit häviää aika paljon niin noille esimerkiksi Gabriikin suunnittelulle tää häviää paljon. Mikäs täällä on? Tää voi mitenkään. Täällä on ihan kunnon aseita. Pumppuhaulikko. Ollaanko me nyt niinku jossain asekaupassa vai asekaupan varastossa, kun kattoo noita? Frag rounds here! Fire bullets here! Deploying fire bullets! Let's get a little right. Let's burn some shit, people! Tossa on geek en. Throwing a pipe bomb! Mäkin otin tosta räjähyksestä vähän kamalee. Sitä voit poistua kuvioista. Sitä vajottu sinulle. Renee! Man, it's gonna be raining zombie parts. Got a hammer! No passi. Lähti tästä maailmasta se metsästä ja... Boomer! Oho, täällähän on tapahtunut kaikenlaista. Täällä on niinku tää portaalihuone tulessa. Siinä on palopoika tossa, noi. Ja tää on vielä pairkamaakee. Mitä ihmeen räjähyksiä täällä tapahtuu? Ikkuna on niinku huudussa. Miten täältä nyt niinku pääsee livahtaan, kun tossa täällä on tulta vähän kaikkialla. Ja kyllä minulle nyt aukee. Eiku hei, palo on nyt sammunut. Watch out! Watch out! Hei. Ai, ottakaa siis. Reloading! Pieni yllätyslahja. No niin, ennen kuin ne liekit syttyy uudestaan.
jockey. Tän on niinku tuli. Tästä pääsee tälle puolelle. Mennäänkö me uudestaan portaalin kautta ilmeisesti? Mikä ihme pyramidi? Kyllähän täällä ainakin jotain käyttöä tässä lienee jo. Onhan tääkin keino hajottaa lauma. Karkeri tulossa jostain. Reloading. En osu tohon yhteen. Here's a big gun. Grabbing the machine gun. Why? Hey, I'm reloading. Stickers tosta. Look out now. En kyllä tiedä mitään olla meillä. First aid here. Somebody is down here. I also planted the bomb on top. Good luck. Thanks, man. We got guns! Kummallinen ukko toisi. Nyt tajusin vasta, että mulla ei olekaan päällä. Ihan valkoinen täysillä, että... Reloading. Shit, we ain't got time for this, man. Get up, get up! Pääsis tästä kiipeämään. Hey, thanks! Heads up! Katos, tässä oli tiikkaa. Ei, mitä tässä... Reloading. Ammo here. Reloading. Grabbing a pipe bomb. Fire in the hole. Hoitelen osa aika paljon ehkä. Ellei ne suhtu huolta ylhäällä. Huoltahan niitä. Reloading! Yeah!
aika nopea. Molotov's over here. Ja tossa noita moloja loputtomasti. Tossa ihan tankilta. Tietäis vaan, et mistä päin se tankki sit tulossa. Tuolta ylhäältä ja vai? Kuka pääsee niin tänne? It's on! Pitää kai tänne mennä. Ammo here! Sä pitää kai paita täältä. Mennään tää kautta. Pitää ilmeisesti mennä, joo, tai joku sukkula. Liittyen tähän viimeiseen kenttään, niin tää viimeinen kenttä on sentään pelattavissa läpi. Missä muissa kentissä on vähän hiomisen varaa, eli
Eli kentät 2, 3 ja 4 oli semmosia, missä oli ainakin itsellä ongelmia ja sit niissä oli hiomisen varaa muutenkin. Ja kenttä 1 oli läpi pelattavissa, sitten mitään pahaa sanomista sinänsä. Mutta sit se kun botit jotain jäi perseilleen kentissä 2, 3 ja 4 ja sit oli siinä yhdessä sitä jotain ihme kaasua, joka tappoo hitaasti, mutta varmasti, niin siihen tyssäs usein peli yhdessä kentässä, mutta tästä on video erikseen ja eipä voi muuta sanoa, että tää menee luokkaan keskitasoiset kampanjat. Minä vähän ite usko, että tän tekijällä olisi niinku kyllä potentiaalia oppia näistä virheistä ja parantaa tätä kampanjaa.